Näpsyässä morjesta! Jälleen kerran tämmönen perheen pienimmille soveltuva harjoitus. Eli jos on vähän herkkis ja tuntuu, että ei oikein mitään pelottavaa uskalla katsella, aina voi visualisoida itsensä yksisarviseksi. Ja kuten me tiedämme, olemme saaneet oppia myös yksisarvisissa on näitä mustia pahiksia. Tällä kertaa teemme tämmöisen stressin helpotusharjoituksen ja tämän mustuuden karkoituksen sitten tästä yksisarvisesta. Eli otetaan oikein syvä tämmönen happyyppely ja sitten hirnutaan kuin hevonen. Tää on erityisen hyvä silloin, kun on purun hampaita yhteen ja täällä tuntuu, että leuka on aivan superjäykkänä ja niskat on ja hartiat korvissa ja oikein paha mieli. Silloin sitten voi tehdä tämän. Ja tää kannattaa tehdä niin, että räkä roiskuu ja oikein kunnolla huule pärisee ja koko kasvosto jää niin kuin tänne särisemään. Kannattaa tehdä niin tarkkaan taiteellisella pieteetillä kuin vaan huvittaa. Ei muuta kuin sarvet pois ja näpsyillään!